Taustalla näkyy vihreä rakennus, on kylmä ja pakkasvarasto, johon sitten nämä kylmiä vaativat tuotteet varastoidaan. Ja sitten tuossa on 1,5 hehtaarin kasvihuone, jossa sitten tuotanto on yksi osasto on siitä varattuna käsittelyalueeksi. Ja näillä sivuseinillä on tuommoiset nostoluukut, josta sitten tähänkin tulevalle ulkokentälle saadaan sitten kesällä metsätaimet siirrettyä. Tässä on nyt 1,5 hehtaaria kasvihuonetta. Tämä ensimmäinen osasto tulee olemaan työskentelytila, eli tähän tulee kylvölinjaa, pakkauslinjaa, kaikenlaisia pesukoneita ynnä muita tarvittavia koneita. Ja sitten seuraavat osastot on ihan kasvatusosastoja. Täällä on pimennysverhot ja lämpöpuhaltimet jo paikalla ja aletaan lattian tekoon ja pöytärakenteiden tekoon. Sitten tuossa sivussa on lähetystila ja pakkas- ja kylmävarasto. Tässä on pakkasvarasto. Täällä on tällä hetkellä -4 astetta ja tämä on suht täynnä metsäpuutaimia, valmiiksi pakattuja viime syksynä. Ja tästä lähtee nyt keväällä 2018 asiakkaalle. Kaikki on jo niin kuin ennakkoon myytyä. Ja tässä on kaksi osastoa, eli voi olla tilanteen mukaan sitten kylmiö käytössä tai pakkaskäytössä. Tänne tulee myöhemmin keväällä ja kesällä sitten olemaan metsäpuun taimet ja sitten talvella sipulikukat. Tuossa on tuo hakesysteemi, eli sisälle haketetaan ja osittain kuivataan myöskin sitten haketta tuolla sisällä. Ja nyt tuolla takana hämöttää suvun seassa niin lapikone ja siinä nyt pystytään sitten semmoinen 100 kuutio vuorossa tekemään valmista klapia. Ja tässä on sitten sahausta, että sahataan pääasiassa noita Japanin mittoja. Tässä on sitten sahan alkupää, että siellä niinku on tuossa varastossa noita metästä tulevia saha-aiheita ja sahapuita ja sitten takana näkyy energiapuuta ja tuossa sitten lajitellaan se ja sen jälkeen se menee kuorimoon ja sitten tuonne kentälle lajiteltuna pituen ja paksuuden mukaan ja tietysti laadutettuna. Kiitos.